Mulla oli Oulahti asemallakin joskus saattoi olla kaksikin veturisää tai mulla tuttuja ja nehän poikasena vei kerrankin niin sanotaan, ne Ylivieskassa, ne oli Oulusta aina lähti ne kuskit ja ne meni tuonne Ylivieskassa, niin oli päätepaikka ja ne sitten sinne veturitalliin ajoivat sitten yöksi siellä Ylivieskassa ja sitten ne aamulla sieltä panivat ja ajoivat tavaraa vaunut eteen ja sitten se lähti sitten tuota Oulua kohti sieltä ja niillä oli se oma aikataulunsa ja minä sitten maitua, meillä oli lehmiä, mä vein maitua, äiti pani, että minä vien veturimiehille maitua. Minä Oulasen asemalle, mä kysyin sitä veturimiehiltä, moneko aikana tuota Oulansa. Kuuden aikana olivat Oulasen vesipumpulla, niin minä poikasena niin minä olin innostunut, minä vein maitua siinä kuueksi, vein sinne veturitaan sinne vesipumpulle siinä. Se Oulasen Pyhäjoen siinä puolella oli pumppuasema, josta annettiin vettä veturille. Ja sitten siellä asemamiehet laski ja ne löi sen kannen kiinni täysi, sanoi se asemamies, kun se oli laskunut, niin se sanoi se kuljettaja siellä ja veturissa. Täällä ei ole vielä täyskone kautta sitä minun maitua, minkä mä olen vienyt niihin pulloon, ommin pulloihin. Täällä ei ole vielä täyskone. Joo. Ne oli, minä sanon, että minulla on niin henkilökohtaisesti niitä kuskeja, mitä oli ennen rautateillä, niin tuossa Oulasen kautta menivät siinä, niin mulla oli tuttuja, minä, se oli se VR-homma, niin silloin vielä kun ratapölkykkien tuoksui jo kauas matkaa, kun jo käveli, niin tiesi, että ratapihalle tulla tai rata varten. Se oli se, kun oli, niin ne ei ollut betonipölkkyjä, hiekkapenkat oli. Joo.
jos mitenkään viittisit, niin viittisit sä hoitaa tuota apuporran juttuun tuossa? Siis, kun tuolla on nyt yksi. Joo. Kun mä oon tässä nyt lämmittänyt, niin musta tuntuu, että meivaanko se nyt koko ajan runkoa edes? Kyllä teissä nyt on sit apuporteet muista, että niin se käytäntö, että niin kuka hän laittaa. Tuohan pitää olla tuo, mikä on tuolla veturissa, vaikka se on minkälainen museoveturi. Siellä pitää olla ammattilainen kuljettaja. Joo. Se ei saa olla mikään peukalo keskelläkin meitä. Kyllä. Se pitää tietää liikennesäännöt ja mitä kuuluu rautatien alaisuuteen. Ne on tärkeitä asioita. Ne on hirveän tärkeitä. Turvallisuus on ennen kaikkea hyvin tärkeää. Mutta minä sen verran tiedän, että se on melko tarkkaa nykyään alkaa olla. Mieluummin turvallisuus hyvä kuin huono. Joo, kyllä.